No niin, tervetuloa taas tänne Massikka 61 Unbox-nurkkaukseen tai Unbox-paikkaan. Nyt on tää vaihtunut tämä tuote tämmöisestä. Tässä on sitten niiden nastakenkien nämä tämmöiset suojat, mitä käytetään sisäkäytöstä. Nämä laitetaan sinne kenkien alle ja näillä sitten voi kävellä nämä vähän käytetyt. Eilen kävelin näillä tuossa ennen kuin menin siihen ulos, niin näillä pystyy niin kuin sisätiloissa, ettei ne nastat sitten raapi lattioita, niin tämmöiset näin nämä vedetään siihen päälle sitten tommoset. Siihen kenkien päälle saa sitten tommoset lötsät, tämmöset näin, tämmöset näin. Tämä on XL-koko, vaikka mä sanon, että 47, tämä mahtuu niin kuin 47 ne, ja siihen paikkeilla olevien kenkien päälle, että tämä on vähän tiukas tuossa 47 kengi, se oli meidän saada päälle laitettua niin, mutta kyllähän ne sitten meni sitten tuollaiset noin. Niin semmoiset on niin kuin nastakengän suojat sitten siihen päälle saa laittaa. Siinä on vähän tuommoista ropeloista pitoa, että se vähän pitää, näitä ei saa käyttää ulkona ollenkaan, että nämä on ihan täysin sisätiloissa käytettäväksi tarkoitettu. Sisätiloille käytettäväksi. Joo. Mitä siellä lukee? Siellä on 46-47 koolle tarkoitettu. Tuossa on alla tekstissä, tuossa kohdalla lukee. Vielä näkyykö se siinä siihen videolle, vai pitäisikö se olla kauempana vai lähempänä? Ei kyllä. Ei ne. Jokin tuo 46-47 kokoisille kengille sopii tuommoiset nastakengän suojat. No niin, tämä oli kauhean pitkä video nyt tällä kertaa. Tämä unbox, tämä kakkonen. Tämä asiakka kuusius kiittää taas seurasta ja näkemiin.